eli mä oon nyt tosiaan lähdössä kuvauksiin yksin. Ja mun bussi lähtee kohta tuolla vähän kauempaa, niin mun pitää juosta sinne. Niin kuin 10 minuutin päästä lähtee, mutta onneksi on silleen tässä vielä lähellä. Joten mun oikeasti pitää juosta sinne, että mä en. Mutta kello on niinku 13:25 yli sinne. Ja tällain, mutta hyvää huomenta. Kuvauksista mä oon tässä ratikkapysäkillä täällä tuulensikona. Ja siis mulla on semmonen ihan kampaus, mutta musta tuntuu, että se tulee ihan pilalle, koska tuuli. Mutta on tässä meihin kuvalla sen teille. Ja että itekin sit kuvan. Mutta nyt mä ootan ratikkaa. Sitten mä menen sanotalle. Mä kestä aloittaa kylmässä hetkeäkään. Sitten mä menen sanotalle. Sitten mä ootan minusaa siellä. Pari tuntia, kun siellä loppuu. Ja sitten näin mun ratikan pitäisi tulla niinkun kohta, parin vuoden päästä. Ja mä oikeesti jäädän. Mulla on niinku 5 €, kaikki kiinnosti. Mulla on siis rahaa mukana, sillä vähän, että mä voisin käydä ostaa mulle smoothie. Siitä sanotaan, että koska siellä on hyvä smoothie. Täällä toi kämpilä, sillä me tiedossa käynnis, mutta tuntuu. Toi toinen huutaa tuon ikkunassa, tai siis niinku tyypille ikkunaa läpi. Ja toinen huutaa, että tulee nyt ja mua vähän niinku ahistaa. Onneks toi mun ratikka tulee? Mä oon nyt ollut täällä sanomatalolla hetken. Ja nyt mä oon vieläkin minosaa. Mä en tiedä, mulle se tulee. Mä en tiedä paljon kello, koska mun puhelin on laturissa. Koska matkalaturissa ei ole enää virtaa. Vaikka mä otaisin sen varmaan kuin puolta kivaa. Mä syön tässä mun salaattia ja söin just kans leivän, koska mä söin viimeksi aamupalaseen kunnolla. Mä en tosiaan tiedä mitä mä tehdään myös onkaan. Katsokaa, mä oon tossa tuolla. Mulla on ihan sika kylmä, mulla on koko päivän. Toivet mä en tuu kipeäks. Ja siis nämä hiukset, mulla ei esim. Enää oo sitä kaista pomponksetusta. Se takajuttu on lähtenyt kai irti. Koska tuo tuuli niin kovaa. Mä en säädä. Onkin sitä hirveen looneristu täällä yksin, mutta onneksi mä saan oikeesti kohta seuraa, koska mä en enää jaksa olla yksin. Mä vaikka haluaisin, niin mä osa tuli sen. Koska... Ja mä en kestä miltä mun kädet näyttää, just kattokaa. Tää on ihan niinku tällä, niinku, että siinä ei ole mitään. Mutta tämä. Go through Apollo and... MP siitä Tuurali äsken, tossa sit se vaan lähtee sinne. Moikka! Mitä jos me vaan mennään sitten? Mulla tulee sit paskat. Koska sä oot nähnyt niin paljon Ronia ja Miklua.
niin jotenkin niin uskomatonta. Ja sitten Ronikin tuntee sut niin hyvin, niin... Oh my god. Roni tuntee sut niin hyvin. Joo. Se on aika vaikeeta kuvitella, eiks niin? Mut... Onnee. Ansaitsit YouTubessakin paljon enemmän seuraajia, että... Ja sun videos on sen arvosia. Oh my god. Siis mä tulin koulusta ja mä katsoin nyt. Tämä on ihan älyttömän ihana video. Mä tunken tämän johonkin videon. Niin sinä tyttö, joka ton laittoi, niin saa älyttömän ihana.